Moikka! Tervetuloa tänne seuraamaan meidän videota. Tänään mulla onkin täällä 2 tyyppiä matkassa mukana. Kertokaas, ketä te olette Linda, Venla, ja minkä ikäisiä te olette. 13. 13. Elikkä millä luokalla te olette? 7. Oletteko te samalla luokalla? Joo. Joo. Ja kertokaa sitten, että miksi te olette nyt päätynyt tänne, ettekä ole koulussa. Koska on taksi. Taksvärkkipäivä. Kyllä, katsotaan mitä kaikkea me keksitään. Me tuossa tehtiin jo yksi mainosvideo. No niin, me aloitetaan sitten tämmöisellä meikkiesittelyvideolla. Tosi moni oli toivonut, että te esittelisitte teidän meikkirutiineja ja semmoisia lempparimeikkituotteita. Niin nyt saatte alkaa esittelemään. Mä käytän ehkä tämmöstä concealer, tämmöstä viikossa. Joo, Sitten mä käytän ekana tämmöstä primeria. okei. Sitten sen jälkeen mä yleensä teen mun kulmat tämmöisellä kulmassa. Ja sit mä laitan tämmöstä Essensen meikkivoidetta. Mä laitan yleensä tätä contouria mun nenään. Sitten mä laitan tämmöstä concealeria. Sitten laitan tämmöstä highlighteria mun nenään sitten. Sitten mä laitan tämmöstä bronzeria. Yleensä mä laitan sitten tämmöstä bronzeria, mutta joskus mä meikkaan vähän enemmän, niin mun meikkirutiinia. Sitten mä laitan tämmöstä niinku poskipuna stikkiä, mutta mä en aina käytä tätä välillä. Sitten mä laitan tämmöstä poskipunaa. Ja sitten mä laitan tämmöstä highlighteria. Ja sitten mä laitan tämmöstä lipsaria, tämmöstä Estee Lauderin lipsaria. Ja sitten mä laitan tämmöstä telescopic lipsaria. Sitten mä laitan tämmöstä setting spraytä aina loppuun ja sit mä otan yleensä huulirasvaa huuliin. Joo, sama mulle. No niin, seuraavaksi täällä olisi sitten teille lähetettyjä kysymyksiä. Elikkä en ole keksinyt itse, nämä on Instan kautta lähetetty. Elikkä haluttiin tietää teidän ajatuksia somesta. Minkä verran te yleensä käytätte somea ja mitä palveluita te käytätte? Ainakin Snappia. Mä käytän Snappia ja Instagramia ja TikTokia. Joo, aika sama. Mikä siinä Snapissa on niinku kivaa? Mä en ole oikein niinku päässyt siihen käsiksi. Se on WhatsApp. Silleen ehkä niinku teinen WhatsApp. Mutta eikö sieltä katoa ne kaikki viestit aina? Ai ne tallentaa. Niin. Pitää silleen painaa vaikka sitä viestistä, niin se tallentuu. Mut jos ei ne kuvat tallennut sekin. No mutta miten se eroaa sitten? Teillä on kuitenkin WhatsAppitkin käytössä. No, se on kivempi, koska sitten ei mitään puhelinnumeroa voi vaan lisätä vaikka nimeä. Jollekin randomille. No, onpa tosi järkevää. No minkä ikäisiä siellä Snapchatissa yleensä on? Varmaan aika silleen varmaan 10-30. Niin justiin, mä oon liian vanha. Okei, siis silloin kun mä olin nuori, niin eihän meillä ollut puhelimessa ollenkaan mitään tollasia, että meillä oli happohotelli, tiedättekö te happohotelli? Joo. Siellä mä olin aina koulun jälkeen koneella. Sitten tässä kysyttiin, että mitkä nyt niinku trendaa teidän ikäisillä. Tässä tämä seuraaja kertoi, että esimerkiksi sen iässä trendas noi semmoiset Adidas-laukut. Niin mitkä on nyt niinku semmoinen juttu? No. Mä käytin tiedä. Silleen aika moni asia. No kertokaa jotain. No, ainakin semmoinen Stockholm style. Joo. Sitten semmoinen roda. Eli Semmoinen, että ostaa kaikkia
LV-juttuja ja sitten pandapaista ostaa. Mikä on rodari? Roadman. Semmonen tyyli. Okei. Elikkä voiko siis nainenkin olla roadman? No, minkälainen tyyli sillä sitten on? Semmonen, että käyttää Ok. Siis nythän on aika paljon muoti kiertänyt silleen, että nyt on muotia semmoinen muoti, mikä oli silloin, kun mä olin teidän ikäinen. Joo. Semmoiset matalat farkut ja Joo. aika hauska. Sitten haluttiin tietää, että mitä hyviä puolia on olla teidän ikäinen. No saa kaiken mitä haluaa, koska mutsi maksaa. Ok, en sitten tiedä kuka mutsi sulle niitä maksaa. No en mä tiedä. Ei mitään hyvää löydy. No kaikki. Melkein. No jos pitäisi sanoa huonoja puolia. En mä keksi. Tää semmonen, että olis tosi monelta semmonen, että haluaa testaa kaikkia päiviä. Se on ainakin avulla. Niin. Mutta ainakaan niinku omalla kohdalla, mutta tosi monella voi olla. Niin. Joo, varmasti semmoista houkutusta tulee, jos jotkut testailee. Niin alkaa miettiä, että miltähän se tuntuu kokeilla tollasta. Mutta ei se kannata. Ei ole mitään järkeä. Tulee vaan mössöiset aivot ja huonot keuhkot, kun vetää jotain. Tai sitten hampaat menee ihan huonoksi, kun vetää jotain nuuskaa tai semmoista. No sitten haluttiin tietää teidän tulevaisuuden suunnitelmia, että mikä olisi teidän niin kuin haaveammatti. Malli. Mm. Mennään New Yorkiin, mutta tää on meidän poikasta. Mennään siellä Victoria Secretissä. No niin, siinähän sitä sitten on. Teidän pitäisi varmaan jo aloittaa se malliura jollakin kurssilla pikkuhiljaa. Mitä te aiotte nyt tehdä tämän ammatin eteen? Se on vaan semmonen haave. En mä usko, että kuitenkaan toteutetaan sitä. No jos niin mietitään semmoista niinku tavallista ammattia, niin mikä olisi sitten semmoinen kakkosvaihtoehto? Ehkä joku kosmetologi. Mä en tiedä, ehkä joku opettaja tai joku semmoinen. Joku ykkös-kakkosluokan-opettaja. Mullakin on ollut. Aika raskas ammatti. No siinä oli oikeastaan nuo kysymykset, mitä teille oli lähetetty. Mistä te haluaisitte kertoa? Meinaatteko te mennä virpomaan? Ei. Minkä ikäisenä te olette lopettanut virpomassa käymisen? Viime vuonna. Joo, eli Linda lopetti vuotta aikaisemmin ja Penna lopetti viime vuonna. Joo. No tuntuuko nyt pahalta, kun jättää virpomisen? No mitä pääsiäissuunnitelmia teillä on? Viljamin kanssa. Sofian kanssa. Mitä te meinaatte tehdä? En mäkään tiedä. No pääsiäiskokkoon lauantaina, meinaatteko te mennä? Joo. Pääsiäismunia syötte kovasti. Joo. Mikä on semmoinen teidän suosikki pääsiäismuna? Tai yleensäkin pääsiäisherkku? Kindermunat. Onko Lindalla sama? No niin, nyt me ollaan tänne ostettu tämmönen uutuusjäätelöt-paketti. Kokka Trio. Eli täällä pitäisi olla 6 erilaista uutuusjäätelöä. Ja nyt me testataan nämä. Mätäsenä vaan. Ja. Mätäsenä Esa. Ok. Haitan.
Aloitetaanko tällaisella? Eli tämmönen keissa. Sitten vähän palotaan ne kaikki. Pitäisikö me jättää sitten Epälintä hakemassa lautaset, niin saatte lautaselle tätä. Käy hakemaan. Noniin, maistetaan sitten. Me laitettiin nyt 3 osaan tää. Mä kysyn. Se on hyvää. No siis jos tykkää geisasta, niin tykkää tästä. Mutta täällähän on sisälläkin sitä, mitä se nyt sitten onkaan. Siis tosi makeaa. Jos pisteet on 1–10, niin paljonko? Ehkä 7. No, mitä pitäisi tehdä, että saisi 10? En mä tiedä. Mä en jaksa tätä kokonaan syödä. Mä ajan jotain sipulia. Se on pähkinää. Nyt mä vasta huomasin, että se on pähkinää. Niin paljonko Linda antaa? Paljonko Linda antaa pisteitä? 7. Eli 7. Mä annan kanssa 7. Siis ihan hyvä tolleen, mutta tosi makea. Seuraavana klassikin vaahtokarkki Italian biscottino keksi. Tämmönen Lindan päälle meni. Sitten testataan. Vähän hyvää. Ei oo. Oho. Maistuuko toi teidän mielestä vaahtokarkkille toi jäätelö? Maistuu. No ihan ok, mutta en mä tätä ostais kyllä. En mäkään. Entä Linda? Kauheeta. No, montako pistettä? 4. Ehkä 5. No mä annan 6. Sitten seuraavaksi klassikin suolainen kinuski Australian macadamia. Saatte syönyt jäätelöä oikein urakalla. Sitten testataan. Mä tykkään, että tää on paras tähän asti. Ihan hyvää. Mä en tykkää yhtään. Tässä on sellainen outo loppumaku. Onkohan se just toi macadamia, josta tulee toi outo maku? Mä en pysty syömään. Tää on ehkä vähän semmonen aikuisen maku enemmän. Ihan ok. Ehkä 6. Mä annan 2. Sä annat 2. No kyllä mä annan 7. Ihan ok. Sitten Fatserin lakritsi jäätelö. Siis ettekö sä tykkää lakusta? Aika rouheinen tää kunnon setti. Oi! Jaa, se on aika hauska hei tolleen, että se on tuolla alla se lakukerros myös tuolla välissä. Täältä tulee sulle vielä suklaat lähti päältä veksi.
Ei se ole niin paha, mitä mä luulin. Siis mun mielestä ihan hyvä toi lakritsin maku tässä. Ja sitten mä tykkään, että tässä on nyt paras tää jäätelön maku. Et mun mielestä tässä Fazerin jäätelössä on perus parempi jäätelö kuin tuossa klassikissa. Mitä itse tykkäätte? Kolmonen. Mä annan 4. Toi on varmaan hyvää. Siis jäätävän kokoinen, Lindan pään kokoinen. Siis niin herkullisen näköinen. Tykkäättekö te Dominosta? Joo. Mä syötin Ellankaan Oreoita yllä. Ai äsken. Vähän alkupalaa. Joo. Ja mä sillä suklaasydänjäätelöllä. Mikä se on? Mäkään en tiedä. Se on semmonen, en osaa selittää. Siis mä en oo saanut tähän nyt kyllä yhtään Dominon makua vielä. Maistuuko teidän mielestä Dominon? Ei. En mä tiedä. Ainakin sulle maistuu. Mm. Onko hyvää? Siis mun mielestä tää maistuu tyyliin samalle tuutille kuin kaikki muutkin tämmöiset tuutit. Et en hirveästi löyä tästä sitä Dominon makua. Kyllä täällä tommosia pieniä paloja on. Mä annan tolle 7. 9. Ehkä 8. No niin, sit meillä olisi vielä yksi jäätelö täällä. Päärynä buffetti. Siis tää on varmaan ihan paras. Mä tykkään ainakin buffetista. Entä te? Joo. Entä Linda? Tää on vähän jo sulanut. Meillä on tässä nyt mennyt. No niin. Kyllä meidän kesä. Siis, Ehkä paras näistä. no joo, siis tosi tämmönen päärynäinen tää maku, että oikeesti maistuu kyllä päärynä. Mä annan tälle 9. Mun mielestä on tosi hyvä. No mikä teidän mielestä näistä voitti? Tää. Tää. Mäkin annan tälle ehkä 9. Joo. Elikkä testin voittaja, buffet päärynä. No niin, me aletaan tässä nyt lopetella. Tosi kiva, kun olet jaksanut katsoa tämän meidän videon. Laittakaa kommenttia ja viestiä tulemaan, että minkälaista videota te haluaisitte nähdä jatkossa. Ja kiitos kun katsoit tämän videon. Moikka! Moi!